Hyvää huomenta minunkin puolestani ja oikein kiva, että meitä on täällä näin paljon ja myös siellä verkon päässäni kaikille hyvää huomenta. Lapsivaikutusten arviointi on lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelmassa tärkeällä sijalla toimintakulttuurin muutoksessa. Eli puhutaan lapsen oikeusperustaisesta toimintakulttuurista, puhutaan tietoon perustuvasta toimintakulttuurista. Ja jos katsotaan lapsivaikutusten arviointia, niin jos sanotaan lyhyesti, mikä on lapsivaikutusten arvioinnin tarkoitus ja lisäarvo, niin se tuo tietoa päätöksenteon perustaksi. Eli liittyy tähän tietoperustaisuuteen. Ja sitten toisena asiana tietysti niin lapsivaikutusten arvioinnin niin lähtökohtana on lapsen oikeuksien sopimus ja se, mitenkä kussakin tapauksessa, mikä on siinä arvioinnin kohteena oleva päätös, niin mitenkä lasten oikeudet voidaan parhaalla mahdollisella tavalla toteuttaa, mitenkä lasten hyvinvointi toteutuu parhaalla mahdollisella tavalla ja miten sitä hyvinvointia turvaavat oikeudet toteutuvat parhaalla mahdollisella tavalla. Lapsivaikutusten arvioinnissa tarkastellaan lasten hyvinvointiin ja oikeuksiin vaikuttavia tekijöitä kokonaisuutena. Eli se voi sanoa se lapsen tai lasten hyvinvoinnin, kehityksen ja oikeuksien kokonaistilanne. Lapsivaikutusten arvioinnin perustana on YK:n lapsioikeuksien sopimus ja sen keskeinen yleisperiaate lapsen edun ensisijaisuus. Kaikissa lapsia koskevissa toimissa on otettava huomioon lapsen etu. Ja lapsivaikutusten arvioinnilla selvitetään, mitenkä päätös voidaan toteuttaa lasten edun kannalta parhaalla mahdollisella tavalla. Eli voidaan puhua lasten parhaasta tai lasten intresseistä, miten ne tulevat kokonaisvaltaisesti siinä tilanteessa huomioon otetuiksi. Jos me ajatellaan sitä, että kun me arvioidaan vaikutuksia, niin mitä me arvioidaan, niin tietysti mikä tahansa päätös, mitä ollaan tekemässä kunnassa, tulevissa maakunnissa tai sitten valtiolla, niin sillä on jotakin seurauksia. Ne voi olla hyviä lasten kannalta hyviä seurauksia tai huonoja seurauksia. Ne voi olla joidenkin lasten kannalta hyviä seurauksia ja toisten lasten kannalta huonoja seurauksia. Sitten yleensä, kun on julkisen vallan päätöksentekoa, niin pyritään johonkin tulokseen. Yritetään saada jotakin aikaan, jotakin aikaansaannoksia. Joskus voi sanoa, että kun yritetään jotakin, niin lopputulokset saattaakin olla erilaisia. Jos me esimerkiksi ajatellaan tämmöinen yksinkertainen asia, että me ollaan kunnan budjetti on kovin tiukoilla ja nyt pitäisi saada niin kuin säästötoimenpiteitä ja sitten me tehdään joku leikkaus, että me leikataan esimerkiksi niin kuin opetustoimesta, niin lopputuloksena voikin olla, että itse asiassa ne kustannukset kasvaakin, eli oppimistulokset heikkenevät, lasten hyvinvointi heikkenee, tulee koulutuksen ulkopuolisuutta, syrjäytymistä ja itse asiassa ne kustannukset onkin paljon suuremmat. Eli silloin voidaan sanoa, että päätöksen jäljet niin eivät olekaan sitä, mitä niin kuin tarkoitettiin, eli vaikutukset voivat niin kuin johtaa hyvin niin kuin muilla kohdealueilla, esimerkiksi sosiaali- ja terveydenhuollon kustannusten kasvuun. Lapsivaikutusten arviointia, voi sanoa, että niin kauan kuin lapsivaikutusten arvioinnista on puhuttu, niin yleensä siinä on ollut tämä lapsen oikeuksien sopimus ja tämä lapsen edun ensisijaisuus niin kuin lähtökohtana. Mutta aika usein on käynyt sillä tavalla, että sen jälkeen niin kuin lapsen oikeuksista tai lapsen oikeuksien sopimuksesta ei ole juurikaan puhuttu, vaan on sit käytännössä tehty tämmöistä ihan väestöryhmäkohtaista vaikutusten arviointia, jossa on ollut hyvinvointi, terveys ja elinolot. Ja tavallaan tämä
lasten oikeuksien kokonaisuus ja se konteksti on jäänyt siinä itse asiassa hyvinkin niin kuin taka-alalle. Ja tämä voi sanoa niin kuin on ongelma, koska lapsivaikutusten arvioinnin niin kuin lähtökohtana juuri on tämä lasten edun selvittäminen ja tämä lasten oikeuksien konteksti. Ja siinä mielessä niin kuin se, että lapsivaikutusten arvioinnissa tulisi aina niin kuin olla tämä lapsen oikeusperustaisuus, eli että arvioidaan vaikutuksia lasten oikeuksien toteutumiseen. Eli kytketään nämä hyvinvointiasiat tähän lasten oikeuksiin. Eli tehdään niin kuin, voidaan tehdä niin kuin samanaikaisesti. Eli jos me katsotaan niin kuin terveyteen, lasten terveyteen tai terveyspalveluihin liittyviä päätöksiä, niin siinä voi hyvin niin kuin olla, että katsotaan ihan näitä terveysvaikutuksia ja lasten elinolovaikutuksia, mutta että siinä olisi niin kuin syytä kytkeä ne lasten oikeudet, lapsen oikeus terveyteen ja lapsen oikeus terveyspalveluihin, niiden saatavuuteen, niiden laatuun, niin tähän arvioinnin yhteen. Eli että samanaikaisesti niin kuin tarkastellaan näitä oikeuksia. Ja miksi tämä on tärkeää, niin tietysti julkisen vallan, eli julkista valtaa, tietysti valtio, tulevat maakunnat ja kunnat, niin velvollisuutena on turvata perusoikeuksien ja ihmisoikeuksien toteutuminen. Se nimenomaisesti on kirjattu Suomen perustuslakiin. Ja siten niin valtion, maakuntien ja kuntien velvollisuutena on edistää ja turvata lasten perusoikeuksia ja lasten ihmisoikeuksien toteutuminen. Ja tässä lapsivaikutusten arviointi on hyvin tärkeällä sijalla. Eli lapsivaikutusten arviointi on lasten oikeuksien täytäntöönpanoa ja lapsen oikeuksien sopimuksen täytäntöönpanoa. Ja tietysti se, että arvioinnin tekemisen lisäksi niin myös, että ne arvioinnin tulokset otetaan siinä päätöksenteossa huomioon. No, lapsen oikeuksien sopimus, niin se on osa Suomen oikeusjärjestystä, se on oikeudellisesti velvoittava. Se velvoittaa julkista valtaa ihan samalla tavalla kuin hallintolaki tai kuntalaki tai tuleva sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämislaki tai perusopetuslaki tai varhaiskasvatuslaki. Ja jokaisen sopimusvaltio on ryhdyttävä kaikkiin tarpeellisiin toimiin tässä sopimuksessa tunnustettujen oikeuksien toteuttamiseksi. Ja Suomessahan on, niin kuin hyvin tiedämme, niin hyvin hajautettu tämä julkinen hallinto, tällä hetkellä tietysti kunnat, jatkossa maakunnat. Eli jos me katsotaan lasten, nuorten ja perheiden palveluita, niin tietysti nämä koskee kaikkea julkista valtaa, eli valtion ohella tietysti maakuntien ja kuntien tulee ryhtyä kaikkiin lapsen oikeuksien sopimuksessa tunnustettujen oikeuksien toimenpiteisiin niiden toteuttamiseksi. Lapsen oikeuksien sopimus on hyvin laaja ihmisoikeussopimus. Siellä on turvattu, voi sanoa, lasten hyvinvoinnin ja kehityksen kannalta kaikki tärkeät oikeudet. Tietysti niin kuin lähtökohta on se, että lapsen oikeuksien sopimus koskee kaikkia alle 18-vuotiailta. Tämä on niin kuin syytä muistaa. Me aika usein, kun me puhutaan lapsista, niin Suomessa se lapsuus tuntuu aika varhain loppuvan ja me helposti jo niin kuin unohdetaan, että vielä 16-17-vuotiaatkin on lapsen oikeuksien sopimuksen soveltamisalan piirissä ja siten esimerkiksi toisen asteen koulutusta koskeva lainsäädäntö tai toisen asteen opiskelijoiden opiskeluhuoltoa koskevat asiat niin on myös lapsen oikeuksien sopimuksen kannalta tärkeitä asioita. Sopimuksessa on 4 yleistä periaatetta, josta yksi on tietysti tämä lapsen edun ensisijaisuus, sitten on lapsen oikeus syrjimättömyyteen, lapsen oikeus elämään, henkijäämiseen ja kehittymiseen ja lapsen näkemysten kunnioittaminen, eli lapsen oikeus tulla kuulluksi. Ja nämä yleiset periaatteet tulee ottaa kaikissa lapsia koskevissa asioissa huomioon, niin ne on hyvin tärkeitä myös lapsivaikutusten arvioinnissa. No, sitten on kansalaisoikeudet ja perusvapaudet. Siellä on hyvin esimerkiksi, jos me katsotaan sitä, mitä on esimerkiksi oikeus, yhdistymisvapaus tai uskonnonvapaus tai ihan tällainen hengen ja elämän suoja. Ne on tärkeitä kansalaisoikeuksia ja perusvapauksia. Perheympäristö ja sijaishuolto. Siellä on tietysti niin kuin vanhempien yhteinen vastuu lapsista.
siellä on vanhempien julkisen vallan velvollisuus tukea vanhempia ja perhettä, ja sitten siellä on tietysti niin kuin lastensuojeluun liittyvät tärkeät oikeudet. Terveydenhuolto, sosiaaliturva ja vammaisuus, siellä on tietysti oikeus riittävään elintasoon, oikeus parhaaseen mahdolliseen terveydentilaan, oikeus terveyspalveluihin, vammaisen lapsen erityisoikeudet, oikeus sosiaaliturvaan, koulutus, vapaa-aika, kulttuuritoiminta tietysti, oikeus opetukseen, koulutuksen päämäärät, oikeus leikkiin, virkistystoiminta, eli vapaa-aika, oikeus kulttuuritoiminta. Ja sitten voisi sanoa tämmöisessä niin kuin erityisen haavoittuvassa asemassa olevien lapsien turvaamisoikeudet, jotka on esimerkiksi lapset aseellisissa selkkauksissa tai lapset rikosprosessissa tai pakolaislapset tai erilaisiin vähemmistöihin kuuluvien lasten oikeuksien turvaaminen. No, niin kuin sanottu, niin lapsen oikeuksien sopimuksen mukaisesti niin lapsen etu on arvioitava ja otettava ensisijaisesti huomioon kaikissa lapsia koskevissa päätöksissä. Ja tämä koskee niin, kun tehdään ratkaisua, joka koskee yhtä lasta tai lapsiryhmä, esimerkiksi koululuokka tai tietyn päiväkodin lapset, tai yleisesti lapsia koskevia päätöksiä, esimerkiksi Suomessa asuva lapsiväestö tai vaikka Jyväskylän kaupungin lapset tai Uudenmaan maakunnan lapset, niin kaikissa niin kuin lähtökohtana on se, että tämä vaikutukset tulee tunnistaa ja sillä tavalla arvioida näitä lapsivaikutuksia. Lapsen etua on kaikilla hallinnon tasoilla niin kuin aktiivisesti edistettävä ja turvattava ja tätä lapsen edun ensisijaisuutta sovellettava. Ja on niin kuin hyvin tärkeä, hirveän usein puhutaan, sanotaanko semmoisena niin kuin oman mielipiteen vahvistajana, että lapsen etu on se ja sitä ja tätä ja millään tavalla sitä ei ole niin kuin arvioitu. Eli että lapsen etu pitää ottaa niin kuin vakavasti, että jos sitä niin kuin käytetään sanaa lapsen etu, niin silloin pitää olla jotakin perusteita siihen ja että se on siinä tapauksessa niin kuin arvioitu ja juuri niiden lasten tilanteen ja tarpeiden mukaisesti. Ja tätä YK lapsen oikeuksien komitea hyvin painokkaasti korostaa. No sitten, niin kuin jo aikaisemmin sanoin, niin nämä lapsen oikeuksien sopimukset, yleisperiaatteet on hyvin tärkeitä tässä vaikutusten arvioinnissa. Syrjimättömyys, eli että miten päätös vaikuttaa erilaisiin tilanteissa oleviin lapsiin, erityisesti heikommassa asemassa oleviin lapsiin. Lapsen oikeuskehitykseen, miten se vaikuttaa lasten hyvinvointiin ja kehitykseen ja kehityksen eri ja hyvinvoinnin osa-alueisiin lyhyellä ja pitkällä aikavälillä. No sitten lasten kuuleminen on hyvin tärkeä osa lapsivaikutusten arviointia. Ja tietysti tällä lapsen edun ensisijaisuuden periaatteella pyritään siihen, että lapsen parhaalla mahdollisella tavalla toteutus ja sillä tavalla niin kuin kokonaisuutena arvioidaan niitä lasten oikeuksien toteutumista. Tässä on hieman niitä juuri, että lapsivaikutusten arvioinnin niin kuin tarkastelu näkökulmia, että mitä tulee lapsivaikutusten arvioinnissa ottaa huomioon. Jos me katsotaan sitä, että tietysti lapsen oikeuksien sopimus ja sen kolmas artikla on se lähtökohta, mutta me katsotaan sitten kansallista lainsäädäntöä, mikä esimerkiksi tällä hetkellä on terveydenhuoltolain 11 pykälässä, joka se koskee sekä kuntaa että näitä nykyisiä sairaanhoitopiirejä, niin on otettava huomioon tehtävien päätösten ja ratkaisujen vaikutukset väestön terveyteen ja sosiaaliseen hyvinvointiin, eli sitä kautta myös niin kuin lasten hyvinvointiin ja terveyteen. No sitten on sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämislakiehdotuksessa, niin on kuntia koskeva säännösehdotus, on 7. pykälä eli arvioitava ennakkoon ja otettava huomioon vaikutukset ihmisten hyvinvointiin ja terveyteen. Ja sitten on 8. pykälä on maakuntia koskeva. Siinä vielä hyvin sanotaan tämä vaikutukset eri väestöryhmien ja tietysti lapsiväestö on yksi näistä väestöryhmistä. No niin kuin sanottu, niin lapsivaikutusten arviointi, niin se tuo tietoa päätöksenteon perustaksi. Voidaan sanoa, että tiedetään silloin, mistä ollaan päättämässä. Eli ei tehdä päätöstä niin kuin sokkona. Tietysti silloin se mahdollistaa tämän lapsen edun ensisijaisuuden huomioon ottamisen. Se tuo näkyväksi erilaisessa tilanteessa olevien lasten ja nuorten tarpeet, että lapset ei muodosta sellaista yhtenäistä ryhmää, vaan on hyvin erilaisia tilanteita ja sama päätös saattaa vaikuttaa hyvin eri tavalla eri lapsiin, erilaisessa tilanteessa oleviin lapsiin. No siellä tuo tietysti näkyviin vaikutukset lasten hyvinvointia ja kehitykseen lyhyellä ja pitkällä
aikavälillä aika usein, jos me katsotaan vaikka kunnan tai valtion budjetin päätöksentekoa, niin siinä on hyvin lyhyt se aikaväli, joka tarkoittaa juuri siitä, että nämä pitkän aikavälin vaikutukset jää huomioon ottamatta. Hyvin tärkeisiä on tämä lasten ja nuorten kokemusasiantuntijuuden saaminen käyttöön, eli lapset ja nuoret on tietysti parhaita asiantuntijoita omassa asiassaan, ja lasten ja nuorten kuuleminen on osa lapsivaikutusten arviointia, niin sitä kautta se asiantuntemus saadaan käyttöön. No sitten kun lapsivaikutusten arvioinnin tuloksena annetaan erilaisia suosituksia päätöksentekoa varten, niin sillä yksinkertaisesti silloin voidaan niin kuin vahvistaa niitä hyviä asioita lasten kannalta ja lieventää niitä huonoja asioita siinä päätöksessä, jolloin se on lasten hyvinvoinnin ja kehityksen kannalta parempia päätöksiä. Sitä kautta ne päätökset on myös taloudellisesti parempia. Eli tietysti jos lasten hyvinvointi ja kehityksen kannalta tehdään parempia päätöksiä, niin silloin tietysti erilaisten korjaavien toimenpiteiden, jotka on yleensä paljon kalliimpia, esimerkiksi lastensuojelutoimenpiteet tai lasten ja nuorisopsykiatrinen hoito on paljon kalliimpia näihin perustason toimenpiteisiin nähden. Ja sitten toisaalta tietysti se hyvinvointi niin kuin tietysti rakentaa hyvinvointia, se rakentaa parempaa toimintakykyä, parempaa opiskelukykyä, parempaa työkykyä, mikä on niin kuin myös niin kuin taloudellisesti hyvin perusteltua. Ja tietysti meidän täytyy muistaa, että hyvinvoinnin ja terveyden perusta rakentuu lapsuudessa, jolloin niin kuin senkin takia lapsivaikutusten arviointi on yhteiskunnan kokonaisedun kannalta erittäin perusteltua. No, vaikutusten arviointi ylipäätään se lisää läpinäkyvyyttä ja moniarvoisuutta ja selkeyttää ja jäsentää valmistelua ja päätöksentekoa. Ja nämä tietysti koskee kaikkea vaikutusten arviointia. No, vaikutusten arviointia tietysti voidaan ja sitä pitää tehdä eri vaiheissa. Ennakkovaikutusten arvioinnista puhutaan prosessiarvioinnista ja seuranta-arvioinnissa, ja on niin kuin hyvin tärkeää huomata, että tämä tieto kumuloituu tässä, nämä arvioinnit täydentää toisiaan, eli joka kerta, kun on yksi arviointi tehty, niin on entistä enemmän tietoa seuraavan arvioinnin pohjaksi, joka on niin kuin työekonomisesti erittäin tärkeä niin kuin näkökulma, ja sitä kautta niin kuin voi sanoa se koko päätöksenteon niin kuin perusta ja sen tietoperustan niin kuin selvittäminen niin kuin vaihe vaiheelta aina niin kuin tulee niin kuin helpommaksi, kun vaikutusten arvioinnilla arviointitietoa on saatavissa. Myös hyvin tärkeä osa, että tämä vaikutusten arviointi on kaikessa julkisen vallan toiminnassa niin valtiolla, maakunnilla kuin kunnillakin niin kuin säännönmukainen osa sitä valmisteluprosessia, ja tässä on niin kuin tärkeää, että on riittävän varhaisessa vaiheessa valmistelua, jotta sillä vaikutusten arvioinnin on niin kuin aito merkitys, eli että jos meillä on vaikka kouluverkkoa koskeva asia kunnanvaltuuston listalla ja se kokous on niin kuin tänään illalla, niin jos me on viime viikolla äkkiä rykästy joku niin sanottu vaikutusten arviointi, niin ei se sit varmaan ole aidosti siinä kunnanvaltuusto voisi sitä siinä päätöksenteossa huomioida. Se pitää olla niin kuin riittävän varhaisessa vaiheessa, jotta se oikeasti sitä päätöksenteossa sitten voitaisiin huomioida. No, voi sanoa, että lapsivaikutusten arviointi ei ole mitään ydinfysiikkaa, että siinä on vain yksi ainoa tapa tehdä, vaan voidaan tehdä hyvin eri tavalla. Tietysti isoissa asioissa niin kuin laajempi lapsivaikutusten arviointi kuin pienissä asioissa. Esimerkkinä tämmöinen iso asia on esimerkiksi kouluverkkoa koskeva tai ylipäätään koko kunnan tai maakunnan niin kuin niin kuin lasten jonkun palveluja ylipäätään tai jonkun osakokonaisuuden niin kuin järjestämistä, niin vaikka sanotaan vaikka neuvolapalvelujen järjestäminen, niin tietysti siinä pitää tehdä niin kuin laajempi arviointi kuin jossain pienessä yksittäisessä asiassa. Usein lapsivaikutusten arvioinnissa tarvitaan moniammatillista osaamista. Jos me sanotaan vaikka jotain, että ollaan tekemässä jotain kunnassa, vaikka jotain kaavaa tai tiesuunnitelmaa, niin siinä aika usein tarvitaan niin kuin moniammatillisen osaamisen hyödyntämistä. Ja tietysti aivan keskeistä todeta, että lapsivaikutusten arviointi ei ole mikään itsetarkoitus, vaan sen tarkoituksena on saada parempia päätöksiä ja huomioida lasten etu siinä päätöksenteossa, jolloin tietysti on aivan olennaista, että ne tulokset otetaan huomioon valmistelussa ja päätöksenteossa. Lasten ja nuorten osallisuus on hyvin keskeinen osa tätä vaikutusten arviointia, ja tietysti sen niin kuin lasten kuulemisen ja osallistumisen niin kuin varmistaminen lapsiystävällisellä tavalla, ja hyvin pieniäkin lapsia voidaan niin kuin kuunnella. Esimerkiksi MLL on toteuttanut Liedon kunnan
niin kuin palvelujen kehittämisessä sellainen, jossa oli nuoremmat lapset, joita kuultiin, niin oli 3-vuotiaita. Eli että hyvin, hyvin pieniäkin lapsia voidaan niin kuin lapsiystävällisellä tavalla kuulla. Ja tietysti tässä lapsiystävällinen kuuleminen usein on juuri siinä lapsen arjen kasvuympäristössä, niin kuin päiväkodissa, koulussa tai vapaa-ajan palveluissa. No tietysti nämä edustukselliset niin kuin elimet, oppilaskunnat ja nuorisovaltuusto. Nuorisovaltuustothan on lakisääteisiä ja siinä myös niiden hyödyntäminen ja tässä vaikutusten arvioinnissa. Ja sitten yhteistyö järjestöjen kanssa, esimerkiksi MLL:n perhekahvilat, niin siellä voidaan hyvin juuri pienten lasten ja heidän vanhemmiltaan saada arvokasta tietoa osaksi lapsivaikutusten arviointia. Kuntaliitto on antanut vuonna 2011 tämmöisen yleisen suosituksen vaikutusten ennakkoarvioinnista. Ja se kannattaa katsoa siinä on niin kuin erityisen ansiokasta, että siinä niin kuin todetaan, että tämmöistä vaihtoehdottomuuden retoriikkaa ei pidä sallia, että aina on olemassa vähintään 2 vaihtoehtoa, eli vähintään tämä 0-vaihtoehto, että ei tehdä mitään, että se on ja niin kuin aina niin kuin todettava ja juuri tämä, että tässä tulee tämä sekä lyhyellä että pitkällä aikajänteellä, että siinä niin kuin on hyvin hyvin suuri ongelma, että usein kun tehdään vaikutusten arviointia, niin se on liian lyhyt se, että sitä katsotaan vain seuraavaa talousarvio vuotta. Lapsivaikutusten arviointi on selvästi lisääntymässä kunnissa, se on selvästi suurta niin kuin mielenkiintoa siihen. Voi sanoa, että lähinnä, että miksi sitä ei niin tehdä, niin ehkä se on enemmän tämmöisestä vanhaa toimintakulttuuria, eli tämä liittyy juuri tähän toimintakulttuurin muutokseen, mitä me olemme tässä lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelmassa tekemässä. Ja lähinnä sitä perustellaan hyvällä hallinnolla, lainsäädännön velvoitteilla ja kustannussäästöillä. Tietoperustana on lähinnä aikuisten tieto lapsista, eli varsin vähän käytetään lapsilta kerättyä tietoa. Mutta tässä on niin kuin hyvä tunnistaa, että esimerkiksi kouluterveyskysely, niin sehän on lapsilta kerättyä tietoa ja se kannattaa aina olla niin kuin perustana myös tässä lapsivaikutusten arvioinnissa ja täydentää sitä sitten vielä lasten muulla kuulemisella ja lasten muulla niin kuin osallisuudella. Hyvin tärkeää niin kuin tunnistaa se, että lapsivaikutusten arviointi ei saa jäädä näennäiseksi ja sellaiseksi, että nyt on vaan niin kuin, voi sanoa trusti ruutuun, että nyt on lapsivaikutusten arviointi tehty. Että siinä on itsellä on vähän sellaisena huolenaiheena, että kunnissa on paljon käytössä tämmöinen sähköinen ennakkovaikutusten arviointi, joka kohdistuu tietysti niin kuin kaikkiin vaikutuksiin. Ja siinä helposti käy niin, että siinä on vain yhtenä pienenä boksina sitten ne lapsivaikutukset. Ja ei tule niin kuin riittävässä laajuudessa juuri tämä niin kuin lapsen edun ensisijaisuuden niin kuin arviointi ja tämä lasten oikeuksien niin kuin näkökulma. Että se on niin kuin tärkeää, että se tehdään niin kuin riittävässä laajuudessa, jos käytetään esimerkiksi tämmöisiä sähköisiä niin kuin valmiita työkaluja. No sitten tietysti on niin kuin syytä niin kuin huomata, että eri vaikutukset niin ne on tietysti voi olla keskenään niin kuin ristiriitaisia ja sitten ne voi olla niin kuin merkittävyydeltään niin kuin hyvin, hyvin erilaisia. Eli esimerkiksi se, että paljonko jonkin päätöksen vaikutuksen kohteena olevien lasten määrää, miten se vaikuttaa erilaisiin lapsiryhmiin, mikä on vaikutuksen kesto, sitten kuinka todennäköisiä ne on vaikutukset, voi olla hyvinkin semmoisia hypoteettisia vaikutuksia ja sitten voi sanoa varmoja vaikutuksia ja kaikkea siltä väliltä. Mitä lapset ja nuoret itse on mieltä siitä asiasta, miten lapsia ja nuoria on kuultu, mitenkä vakava se vaikutus on, että ääritapauksessa voi sanoa, että se aiheuttaa kuolemia, että on jo joku koulutie, joka tiedetään turvattomaksi. Jos siihen ei rakenneta sitä pyöräteitä, niin silloin voidaan laskea se, että paljonko se rakentamattomuus aiheuttaa kuolemia. Paljonko se rakentamattomuus aiheuttaa loukkaantumisia. Niin se voidaan tilastollisesti niin kuin arvioida sitä ja ottaa se siinä vaikutusten arvioinnissa huomioon. No sitten, että onko päätöksellä yhteisvaikutuksia tai kumuloituvia vaikutuksia, juuri näitä ristiriitaisia vaikutuksia. Sitten toisaalta, onko se päätös osa laajempaa muutosta. Ja aika usein, jos me tehdään esimerkiksi kunnassa leikkauksia lapsiin kohdistuvia, niin se yksittäinen leikkaus ei välttämättä ole merkitykseltään hirvittävän suuri, mutta kun sitten niitä leikkauksia tulee niin kuin siinä budjetissa 20 erilaista, niin ne voi vaikuttaa lasten oikeuksia ja lasten hyvinvointiin jo todella merkittävällä tavalla. No tässä mä oon hieman näitä on tietysti eri vaiheita. Esimerkiksi Suomen UNICEF on hyvin, hyvin niin kuin tehnyt myös tällaista ohjeistusta. THL:ssä on tehty lapsivaikutusten arvioinnista ohjeistusta ja nämä kaikki löytyy tässä. Siinä lopussa on semmoinen
esityksessä sellainen kirjallisuusluettelo, niin sieltä linkeistä löytyy ne julkaisut niin kuin kokonaisuutena. Mutta mä tässä hyvin lyhyesti käyn läpi, että ne löytyy hyvin laajasti näistä eri malleista, mitä on jo olemassa ja joita on tarkoitus tässä lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelmassa edelleen työstää ja kehittää. Ja tietysti kirkko on tässä yhteydessä syytä todeta, että evankelis-luterilainen kirkko on Suomessa sillä tavalla edelläkävijä, että kirkkojärjestykseen on lisätty se, että seurakuntien, hiippakuntien ja kirkon keskushallinnon tulee arvioida niin kuin lapsivaikutukset ja kirkkohallituksella on myös ohjeistusta siitä asiasta. No ensin tietysti, että tunnistetaan tämä vaikutusten arviointi ja sitten jos asialla on lapsiin kohdistuvia vaikutuksia, niin aloitetaan tarkempi vaikutusten arviointi. Sitten tiedojen kerääminen, jossa myös lapsilta ja nuorilta kerätään tietoa. Vaikutusten tunnistaminen, mukaan lukien tämä äsken mainittu merkittävyys ja tietysti siinä hyödynnetään tarkastelukehikkona tätä lapsioikeuksien sopimusta. Sitten vaihtoehtojen vertailu ja siinä tietysti näitä vaikutuksia, että on myönteisiä ja kielteisiä ja sitten vähän arvioidaan, että kuinka merkittäviä ne vaikutukset on hyvinvoinnin eri osa-alueille ja eri niitä hyvinvoinnin osa-alueita turvaaville lapsen oikeuksille. No sitten esitetään suositukset päätöksentekoa varten. Lapsivaikutusten arviointi ei tarvitse olla sellainen, että jos meillä on ABC-vaihtoehdot, että me sanotaan, että A on hyvä ja B ja C on huonot, vaan siinä voi olla just, että nostetaan A:sta, B:stä ja C:stä niitä hyviä puolia ja huonoja puolia ja esitetään niiden pohjalta niin kuin suosituksia, että voitaisiinkin tehdä voi sanoa niin kuin vaihtoehto D, eli vähän niin kuin yrittää maksimoida nämä hyvät asiat ja minimoida ja lieventää näitä huonoja asioita. No sitten tietysti raportointi, arvioinnin, tulosten julkistaminen on hyvin tärkeää, että tulee näitä malleja. Niitä on netissä vielä suhteellisen vähän saatavilla sellaisia tehtyjä lapsivaikutusten arviointia. Ne auttaa hirveän paljon muita, jotka on tekemässä lapsivaikutusten arviointia. Ne on myös niin kuin netissä saatavilla. Eli siihen kannustaisi hyvin voimakkaasti. No sitten tietysti on aivan selvää, että pitää nämä arvioinnin tulokset ottaa huomioon siinä jatkovalmistelussa ja päätöksenteossa. Sitten päätöksestä tiedottaminen myös lapsille ja nuorille ja sitten päätöksen seuranta ja toteutuneiden vaikutusten arviointi. Tässä mä oon ottanut esimerkkinä sitä, että miten lapsenoikeusperustaisesti kytketään näitä niin kuin tässä on esimerkkinä koulua koskeva päätös, esimerkiksi vaikka nyt kouluverkkoa koskeva päätös, niin lapsenoikeuksien sopimukseen. Ja ensin tietysti niin kuin lähtökohtana, että koko lapsivaikutusten arvioinnin ideana on se, että haetaan sitä lasten parasta, haetaan lasten etua parhaiten toteuttavaa ratkaisua, eli siinä on lapsen oikeuksien sopimuksen tämä lapsen edun ensisijaisuus, sitten tietysti lasten näkemysten kuuleminen, lasten kuuleminen tässä asiassa, lasten ja nuorten kuuleminen. Sitten pitää tarkastella, että miten erilaisessa tilanteessa oleviin lapsiin vaikuttaa, esimerkiksi nyt vammaisiin lapsiin tai oppimisvaikeuksista kärsiviin tai maahanmuuttajataustaisiin lapsiin, eli tulee tämä lapsen oikeus syrjimättömyyteen. No sitten, miten päätös niin kuin, turvaa lapsen kehitykseen. Siinä tulee tietysti niin kuin, oppimisen lisäksi niin tietysti sosiaalinen kehitys, psykologinen kehitys, siinä tulee terveyden kehitys, eli niin kuin kokonaisuutena, niin kuin, ja siinä tulee koko se lapsen oikeuksien sopimuksen sisältö. No sitten lapsen oppiminen, lapsen oikeus saada opetusta, miten, ja juuri esimerkiksi se, että erilaisessa tilanteessa olevien, miten esimerkiksi tukiopetus, miten tehostettu tuki, miten erityinen tuki voidaan eri vaihtoehtoissa järjestää, miten opetuksen niin kuin monipuolisuus voidaan, miten oppimisympäristöjen monipuolisuus voidaan varmistaa. No sitten tämä lapsen koulutuksen päämäärät, tietysti lapsen oikeuksien sopimuksesta. Sitten tietysti ihan mikä on perusopetuslaista ja perusopetuksen opetussuunnitelman perusteista, niin tietysti, että miten se voidaan eri vaihtoehdossa toteuttaa parhaalla mahdollisella tavalla. No hyvin tärkeällä siellä on nykyisin, voi sanoa koulussa, niin tämä lapsen oikeus parhaaseen mahdolliseen terveydentilaan ja terveyspalveluihin. Tietysti siinä tulee kaikki kouluterveydenhuoltoon ja opiskeluhuoltoon liittyvät kysymykset, mutta sitten homekouluihin, sisäilmaongelmiin liittyvät kysymykset. Ne on erittäin merkittävällä ja on koko ajan oikeastaan niin kuin nousemassa yhä vahvemmalle. Ja ne on syytä myös tunnistaa tässä lapsivaikutusten arvioinnissa. No sitten erikseen vammaisten lasten oikeuksista 23 artiklassa lapsen oikeuksien sopimuksessa, niin miten voidaan vammaisten lasten oikeudet turvata, ja siitä on tietysti YK-vammaisyleissopimus vielä tämän lisäksi, joka on vammaisten lasten osalta syytä tunnistaa. No sitten erilaisiin vähemmistöihin
kuuluvien lasten koulunkäynnin turvaaminen. No, koulu on myös tämmöinen niin kuin vapaa-ajan keskus ja tämmöinen harrastustoiminnan keskus, eli miten päätös vaikuttaa lasten vapaa-aikaan, harrastuksiin, leikkimiseen ja kulttuuriosallistumiseen. Esimerkiksi koulun kerhotoiminta, koululaisten aamu- ja iltapäivätoiminta, tai sitten kun on erilaista liikunta- tai kuvataiteeseen tai tämmöisiin askarteluihin liittyviä vapaa-ajan toimintoja koulujen jälkeen, niin myös miten eri vaihtoehdossa ne toteutuu. Ja sitten muut lapsen oikeudet, mitä siinä tilanteessa voi sitten niin kuin, olla näitä vaikutuksia. Mä aivan lyhyesti sanon tästä, että tässä on nämä suorat linkit, eli nämä löytyy tämä aineisto, niin on hyvin tärkeällä sijalla on nämä YK lapsen oikeuksien komitean yleiskommentit. Ja lapsivaikutusten arvioinnin osalta niin erityisesti nämä kolme yleiset täytäntöönpanotoimet, lapsen edun ensisijaisuus ja lapsen oikeus tulla kuulluksi, niin nämä kannattaa katsoa. Ne löytyy lapsiasiavaltuutetun sivuilta ja sitten tuolta www.lapsenoikeudet.fi-sivujen kautta. Ja tässä tosiaan aika hyvää tätä aineistoa, jota voitte sitten kunnissa ja maakunnissa hyödyntää, kun lapsivaikutusten arviointia teette. Kiitos. Varmaan nyt tässä välissä voidaan kuitenkin ottaa joku yksittäinen kysymys ja kommentti, jos teillä heräs nytte. Esa on kyllä luvannut olla täällä myös puimala työskentelyn ajan, että varmasti päästään sillä lailla keskustelemaan vielä tuossa iltapäivällä näistä nousseista asioista, mutta tulisiko jollekin nyt? Johanna Palomäki, yleiskaava-arkkitehti Lahden kaupunki. Mä oon varmaan aika harvinainen ihminen paikalla tämmöisessä tilaisuudessa, maankäytön suunnittelija ja jälleen kerran mä jouduin vähän etsimään tuolta noista kalvoista, että missä se on se elinympäristö ja lapsen oikeus kävelyyn ja pyöräilyyn ja sitä kautta siihen, että hän jo lapsina oppii muodostamaan ne käyttäytymismallit, että oppii aktiiviseksi liikkujaksi ja kävelijäksi ja pyöräilijäksi ja tulee terveeksi kansalaiseksi sitä kautta. Joo, kyllä ne. Eli niin kuin lähiympäristön turvallisuus tietysti joo, siinä niin kuin toisena tekijänä, mutta näkisin, että se on ihan lapsen perusoikeus, että hän saa liikkua itsenäisesti. Kyllä. Suomessahan meillä on vielä asiat hyvin, mutta viime vuosikymmeninä kehitys on paikotellen ollut aika huolestuttavaakin. Ja se on itsestäänselvää. Joo, erittäin tärkeä näkökulma. Tämä juuri on tämä lapsen liikkuminen ja lapsen voi sanoa, että Suomessa todellakin lapset pystyvät liikkumaan esimerkiksi kouluun ja harrastuksiin paljon paremmin kuin monessa muussa maassa. Niin se on tietysti hyvin keskeinen osa lapsen kokonaisvaltaista kehittymistä. Eli tämä lapsen oikeuksien sopimuksen 6. artikla tulee. Lapsen oikeus parhaaseen mahdolliseen terveydentilaan 24. artikla on erittäin keskeisellä sijalla tämmöinen liikunta. Tässä tietysti näissä dioissa näissä ei voi hyvin yksittää, eli tämmöinen hyvin yleisluontoinen, mutta ilman muuta ne on sellaisia asioita, jotka tulee lapsenvaikutusten arvioinnissa ottaa huomioon ja ottaa huomioon myös ihan tämän lapsen oikeuksien sopimuksen niin kuin, velvoitteiden näkökulmasta. Jatketaanko sitten myöhemmin vaikka keskustelua, niin nyt Hanna Pulkkinen, tulet kertoa kokemuksia arvioinnista.